mestaruus ja Berliinin MM-edustuspaikka on kahden kauppa. Se ratkeaa näiden miesten välillä. Ottaako Salomäki etulyönnin? Kyllä ottaa. Kolmas hyppy, kolmas ylitys. Hallitseva Suomen mestari näyttää olevan varsin hyvässä hyppyvireessä. Niin sanotusti positiivisessa vireessä, niin kuin naamalta voi lukea. Tasapainoista tekemistä pikkusen tulee harpalla tuohon ponnistukseen, mutta hyvin nousee hyppy ylös ja jatkuu myöskin riman yli. Ja ei ole huolen häivää, niin kuin Emeli tuossa näytteli. Rantasellahan on yksi pudotus 5-2-5, joten hänelle ei tasatulos riitä, jos Rantanen ensimmäisillä aina menee yli, joten ratkaisut siirtyvät ylemmäs. Rantanen luonnollisesti jättää nyt tämän korkeuden väliin. Hidastuksista näkee, että aika paljon on ilmaa välissä vielä tuossa. Tästä näkee oikeinkin hyvin. Hyppy ajoittuu hyvin ja siihen jää vielä jokunen sentti varaakin. Miesten pituushyppykilpailu, sitä täällä vuoren varmasti odotellaan. Tässä on lähtölista ja nyt sitten ennakkotietojen perusteella on niin, että Petteri Laks ei olisi loppukilpailussa mukana, mutta sieltä löytyy Tommi Evilä. Häneen tietysti kaikki katseet kohdistuvat, Mikko Kiviseen ilman muuta myöskin ja mikseipä Otto Kilpeenkin. Evilältä odotukset ovat korkealla sen vuoksi, että täällä on nyt jo mainostettu sitä, että rata on nopea, lämpötila on sopiva, mukava ja täällä on vielä kaiken lisäksi sitten aika mukavat tuuliolosuhteetkin, joten siinä on nyt sitten miehiä, joita nähdään pituuden loppukilpailussa. Vahinko vain se tosiaan, että siellä ei Laksia taida näkyä. Sen sijaan Tommi Evilä, joka hakee täällä jo sitten uralleen peräti 7. Suomen mestaruutta. Hänet sieltä on helppo poimia. Ja koskaan ei historiassa ole kaksi suomalaista sallituissa olosuhteissa ylittänyt 8 metriä samassa kilpailussa, joten siinäpä vaikka kova tavoite näille miehille. Toki 2007 maaottelussa tuulissa Evilä 841, Pimiä 800, mutta muuten sallituissa tilastokilpailussa ei ole tapahtunut. Tommi Evilä! Seiväspaikalla pelataan kovaa peliä, nimittäin Salomäki puolestaan on ilmoitanut, että häneltä jää 5.50 väliin. Joten nyt on sitten Vesa Rantasella oiva tilaisuus tästä yli. Hän siirtyy kisajohtoon. Rantanen kauden tilasto ykkönen tuloksella 5.60. Kokenut urheilija. Ennätys kova 5.72. Nyt ensimmäinen yritys. Ja niukkaakin niukempi pudotus. Ja tämä tarkoittaa kyllä sitä, että etu tässä kohtaa kilpailua siirtyy selkeästi Eemeli Salomäelle. Näin on, mutta toisaalta ylitettävä on joka tapauksessa ensimmäisen, toiselta ja kolmannen. Sillä ei ole väliä, jos Salomäki tämän korkeuden jättää väliin. Sikäli Rantasella on tässä 3 yritystä ja tämän yrityksen perusteella on täysin mahdollista tuo 5.50 tänään ylittää. Miesten kymmenottelun ensimmäisen päivän päätöslaji 400 metriä ja tässä ratajärjestys tähän niin sanottuun kuumaan ryhmään. Lassi Raunio, Tero Ojala, siinä on kärkikaksikko ja sitten tulee erittäin tiivis paketti. Jaakko Erkinheimo, Ville Mylläri, Antti Mihkinen ja Sami Itani, joten tässä käydään äärimmäisen mielenkiintoista taistelua vielä kymmenottelun, voisiko sanoa, muista mitaleista kuin kultamitalista, eli nyt loukkaantumisia tulee. Tero Ojala, Lohtajan Veikot, aika turvallisesti nyt kakkosena, pisteen 3019. Ja hän on sellainen 51,5-400 metrin menijä. Ja sitten se toinen, joka sieltä nostetaan ja poimitaan esiin, on Lassi Raunio, Tampereen Pyrintö, 3233. Lassi on otellut erinomaisen ensimmäisen päivän. Lassi on otellut hienosti, ja nyt tarvittaisiin kyllä tuommoinen 51 sekunnin alitus, jotta tuo tahti pysyisi, jossa pysytään Berliinin B-rajan tavoitteessa vielä 7730. Lassin ennätyssarjassa 50.99 nelonen, joten niille nurkille nyt tarvii juosta. Se on erittäin hyvä ja mielenkiintoinen haaste Lassille. Sami Itani, Ville Mylläri, Antti Mihkinen, Miikka Kelo, Ville-Pekka Backlund, Tero Ojala, Lassi Raunio, Jaakko Erkinheimo. Pituushypyssä ensimmäinen hyppykierros. Tommi Evilä, 5-kertainen Suomen mestari, avaa osaltaan pituusfinaalin näin. Ja avaa sen komeasti. Jos valkoista nostetaan, niin siinä tulee kauden parasta kotimaista pituushyppyä. Valkoinen lippu nousee. Vahva alku Tommilta. Hyppypaikka on varmasti kunnossa, olosuhteet hyvät, mutta näyttää olevan mieskin oivassa vireessä. Pitkin kesää hän on vakuutellut meille, että kyllä se sieltä tulee, kun kaikki palaset loksahtavat kohdalleen.
8-2-2 Evilän Suomen ennätys. Odotellaan nyt rauhassa ja katsellaan, että kuinka tarkasti. No ei mennyt 8 metriä, vaikka hetken jo näytti siltä, mutta 7-9-9. Aika hyvissä myötätuulissa kuitenkin kelpo avaus tähän kisaan. Hyvä räminä oli Tommilla Lankulle tulossa ja 2,5 myötästä takana. Siellä on hyvät olosuhteet nyt tehdä tulosta. 10-ottelun lähtö uudestaan. Siellä oli vähän pientä horjumista, ei mitään vilppilähtöjä, mutta horjumista ja kilpailijat komennettiin uudestaan telineisiin. Radat 6 ja 7, sinne päähuomio. Ja muistetaan sitten tosiaan, että siinä ovat Erkin Heimo, Mylläri, Miihkinen ja Itani hyvin lähellä toisiaan. Muutama pinna vain eroa sijasta 3 sijaan 5 ja siellä käydään kovaa kamppailua tällä hetkellä. Bronssimitalista, mutta tämä 400 metriä seurataan. Raunio takasuoralla vetää aika rauhallisen näköisesti. Siellä radan 5, Veli-Pekka Backlund, Kuopion sisuveikot näyttäisi vetävän kaikkein parhaimmin ensimmäiset 200 metriä. Ja nyt sitten nähdään, millä tavalla alkaa juoksu kulkea. Ulkoradalla Erkin Heimo, joka kamppailee siis tiukasti bronssimitalista. Tero Ojala alkaa myös parannella asemiaan. Raunio on uhkaavan paljon kyllä jäljessä, kun mietitään sitä aikatavoitetta. Ja sieltä tullaan loppuun saakka ja niin on, että sieltä tulee Tero Ojala kaikkein vahvimmin. Erkin Heimo vielä kakkosena, vaikka sijoituksella oli merkitystä, vaan ajalla on merkitystä. Ojala voittaa ja sitten käydään kovaa kamppailua. Radan 5, Ville-Pekka Backlund ja sitten tulee Jaakko Erkin Heimo. Ja voittoaika 50-20, eli Tero Ojalalta erinomainen suoritus. Hän vetää 400 metriä todella näyttävästi ja hyvin, kun mietitään, että hän veti tämän kauden 7521 sarjassaan 51-45, niin Ojalahan tekee tässä myös kovaa jälkeä ja ennätystään. Ojala tekee hyvää jälkeä, mutta valitettavasti täytyy todeta Lassi Raunion kohdalta, että aika painuu 52 sekuntia ja tuo kyllä kovan kolauksen nyt tuolle Berliinin Peera ja Haaveelle. Kyllä nyt vaaditaan sitten huomisen viiden lajin päivältä jo jotakin superhyvää Lassin toimesta, jotta tuohon rajan päästäisiin. Ja toinen kova päivä, niin kuin hyvin on tiedossa vielä, on jäljellä ja 400 metriä on ensimmäisen kymppiottelupäivän jälkeen uuvuttava matka. Se näkyy tässä. Ja sitten viimeinen yritys, Vesa Rantanen, 5.50. Nyt on Suomen mestaruus ja MM-edustuspaikka tietyllä tavalla katkolla. Yli pitää mennä, jos hän vielä näitä hamuaa. Ja eikä pysy! Rima kolmannen kerran jää vaappumaan kannattimilleen. Lähellä oli tämä kolmas kaikkein paras, mutta hiuksen hieno pudotus. Ja se sinetöi Eemeli Salomäelle toisen perättäisen Suomen mestaruuden, ja näin ymmärrän ja tulkitsen myös kaikella todennäköisyydellä Berliinin edustuspaikan. Kyllä, se on juuri näin. Täytyy ihailla tuota Vesa Rantasen tekemistä kuitenkin. 3 erittäin hyvää yritystä tästä korkeudesta. Hän on harjoitellut määrällisesti vähän kevyemmin, tietysti on vuosien treeni pohjalla, ja sillä tavalla akillekset on pysynyt Vesalla kunnossa. Ja samalla tässä sitten muita opettaen vähän seassa lajivalmentajan toiminnan. Erittäin hyvän kilpailun teki tästä Emilin nuorena miehenä, nyt kuitenkin korjaa jo toisen kerran peräkkäin mestä. Tommi Evilä siis 7.99 pituushyppykilpailun ykköseksi. Nyt hyppyvuoro on Lohtajan Veikkojen Mikko Kivinen. Kivinen, joka tällä kaudella on parannellut parinkin otteeseen ennätystään. Nykyisin se kirjataan numeroon 7.89. Viime vuoden Kalevan kisojen kolmonen ja hänen avauksensa tulee tässä. Ja ihan mukava näköinen pomppu tulee sieltäkin. Kivinen hän oli alle 23-vuotiaiden EM-kisojen kolmonen. Se on komea, kelpo suoritus ja on varmasti nyt sitten potentiaalinen mitaliehdokas myöskin. Kyllä tässä Evilä menee omia menojaan ja sitten muista mitaleista käydään kamppailua. Kivinen ilmoittautuu siihen ensimmäisellä hypyllään tulossa 7.62. Eemeli Salomäki jatkaa yksin seiväshyppykilpailua. Hän on nostattanut riman 5-6-10. Ja nyt kun tarkemmin asiaa ajatellaan, niin onhan tässä sellainenkin mahdollisuus, jos Eemeli sattuisi tänään ylittämään 5-70, joka on MM-kisojen A-raja, niin silloin hän tekisi tilaa myös toiselle seiväsmiehelle, vaikkapa sitten lajivalmentaja Vesa Rantaselle, mutta se vaatii tietysti ylityksiä ensin tästä 5-60. Ja siinä menee komeasti! Eemeli Salomäki on elämänsä kunnossa. Uusi, hieno, komea ennätys, 5-60, ja yleisölle hän näköjään tätä hommaa tekee. Mikäs on tehdessä, kun hyppy kulkee? Salomäki on huikeassa iskussa. Mahtavaa on miehen maasta lähtö tuohon hyppyyn, ja se nousee todella hyvin suoraan ylös, ja
telineet on kohdallaan, niin hypyn lakipiste on juuri tuossa riman päällä. Ja hienosti äijä hallitsee hyppäämisen tällä hetkellä. Tässä on semmoista urheilemisen riemua myöskin mukana, että tänään voidaan nähdä Emililtä vieläkin korkeampi hyppy, mitä tämä nyt on. Nyt on hyvä fiilis päällä. Voisi kuvitella, että 5.70 Berliinin naaraja on sitten seuraava etappi. Ja se tosiaankin toisi onnistuessaan paikan myös yhdelle B-rajan tehneelle. Toivottavasti näin käy. Kymmenottelun 400 metriä ja siinä ajat, jotka huomioidaan, mutta ennen kaikkea tietysti huomioidaan tämän jälkeen, ensimmäisen päivän jälkeen, kymmenottelun pisteet. Ne ovat tässä kaikkein tärkeimmät asiat. Lassi Raunion 52.05 tiesi sitä, niin kuin Mika sanoi, että hän putosi nyt siitä omasta tiukasta vauhdistaan pois. Tilanne viidellä jälkeen toki osoittaa sitä, että Lassi johtaa kilpailua 3.956. Tero Ojala viime vuoden kakkonen, myöskin nyt kakkosena ensimmäisen päivän jälkeen. Ja Jaakko Erkinheimo viime vuoden kolmonen, kolmantena myös ensimmäisen päivän jälkeen. Tämä nelonen toi hivenen muutosta kyllä, eli Mylläri ja Miihkinen putosivat nyt ainakin tässä vaiheessa mitalitaistelusta pois. Tommi Evila avasi komeasti 7.99, 2,5 metrin myötätulossa. Mikko Kivinen kakkosena, Otto Kilpi kolmantena, tutut miehet muilla mitaleilla. Ja sitten Tommi Evila. Kauden tilastokärki Tommilla 8.03. Hän on hypännyt tällä kaudella 3x8 metriä tai paremmin Suomen ennätysmies. Ja lähdössä maailmanmestaruuskilpailuihin. Helsingissä tuli se jättipaukku, kun mies oli M-pronssilla. Ja nyt sitten katsomaan, millä tavalla toinen hyppy lähtee Tommilta näissä karkeloissa siitä. Tiukka veto ja pitkän näköinen hyppy se on jälleen, mutta ei lähdetä vielä katsomaan sen kummemmin. Katsotaan vain, että valkoinen lippu nousee ja nyt tulee kyllä, nyt tulee se 8 metriä. Nyt täytyy tulla jo sen verran pitkälle menee. Sallituissa oloissa Evila hyppää tämän toisen kierroksen hyppynsä. Ja nyt alkaa Evilältä löytyä sitten se oikea tuloskunto erittäin hyvällä nopealla radalla. Loistavissa olosuhteissa Evila hyppää tämän toisen kierroksen hyppynsä. Ja nyt sitten vain katseet pituushyppy paikalle, jossa seurataan mittausta. 7.99 oli ensimmäinen hyppy. Tuuletus on kovaa ja Tommi näyttää siellä ilmeillään, että nyt menee pitkälle. Ja näyttää sieltä sitten, että 8.19! Tommi Evila hyppää vain 3 sentin päähän Suomen ennätyksestä. No nyt se rysähtää sieltä sitten 8.19 toisella kierroksella ja vain 3 sentin päähän Suomen ennätyksestä ja sallituissa tuulissa. No tulihan se sieltä. Kyllä, ja nyt kulkee kyllä Tommin juoksu aika mukavan näköisesti. Ja pääsi kisaan sisään heti ensimmäisillä hypyillä, kun tämän kauden kisat on kaikki ollut sitä hakemista. Ja viimeisillä paras tulos. 10. tällä kaudella suomalainen urheilija, joka tekee A-rajan. Tuli sekin muodollisuus Tommilla tässä hoidettua saman tien. Miesten kymmenottelu on puolivälissä, naisten seitsemänottelu on puolestaan edennyt niin pitkälle, että alkamassa on päätöslaji. 800 metriä. Kuuden lajin jälkeen tilanne on sillä lailla selkeä, että Niina Kello johtaa lähes 150 pisteellä. Maju Mattila, kauden tilasto ykkönen, on kakkosena, mutta kolmossijasta käydään sitten mielenkiintoista kamppailua. Aikanaan 3 Suomen mestaruutta voittanut Sanna Saarman on kilpailussa kolmantena, 55 pistettä nuorta Mia Kurppaa edellä. Ja pronssista näin ollen kehkeytyy varmasti mielenkiintoinen kamppailu. Tuo 55 pistettä tarkoittaa tässä 800 metrin juoksussa noin 3,5 sekuntia. Ennakkoasetelmissa toki Saarman omissa sarjoissaan on ollut hieman parempi 800 metrin juoksija kuin Mia Kurppa, joten näyttäisi siltä, että Saarman tässä on ehkä tiukemmin siinä pronssin syrjässä kiinni, mutta toisaalta Mia Kurpalta vaaditaan nyt ehkä pientä riskijuoksua mitalin tavoitteluun. Niina Kellon numero on 1. Maju Mattila numero 15 siinä vihreä-mustassa edustusasussa. Sitten Sanna Saarman, hän kisaa numerolla 3 ja Mia Kurpan numero on 6. Ja sanotaan Niina Kelosta vielä se, että hän on voittanut kaikkiaan 49 Suomen mestaruusmitalia eri lajeissa, joten tietyllä lailla rajapyykki täyttyy tänään. Mitali numero 50 on tulossa, se on huikea saavutus. Huikea, ja noita lajeja, joita mainitsit eri lajeista, niitä on 7 eri lajista, joten repertuari on myöskin aika vahva. Vuonna 2006 hän osallistui yhtä aikaa 4 lajia, otti niissäkin 3 mitalin, joten monipuolinen on tämä otteli.
Kerrotaan vielä, että Jutta Heinonen ja Nakkala Janan urheilija on viidentenä kuuden lajin jälkeen. Ja Nokian urheilijoiden Mikaela Levo kuudentena. Siinä numero kolme Sanna Saarman. Ja sitten katsellaan, että mistä Mia Kurppa löytyy aikanaan. Mian numero siis kuutonen, Saarman numero kolme. Heillä tuo tiukka taistelu pronssimitalista. Niina Kello on karussa muilta. Milla Kello numero 10 tulee tässä vaiheessa kasia ykkösenä. Ja siinä on numero 6. Lettipäinen Mia Kurppa, Salon Vilppaan urheilija, ja aivan siinä hänen takanaan Sanna Saarman, ja noin 3,5 sekuntia siis pitäisi tuo ero olla Kurpan eduksi, jotta hän nousisi tässä Suomen mestaruussa pronssille. Saarman on valinnut tietysti oikeastaan ainoan oikean taktiikan seurata kilpakumppaninsa vauhtia ja pitää pyrkiä pitämään huoli siitä, että tämä ei karkaa. Milla Kello, Niinan sisko, tulee tässä kaiken todennäköisyyden mukaan laji voittoon. Ja Niina Kello sitten siellä taustalla tiukasti puristaen Suomen mestaruuteen, uusi viime vuoden mestaruutensa, ja ottaa 50. Suomen mestaruusmitalinsa. Ja kyllä Sanna Saarman piti myös niin hyvää vauhtia, että tuo pronssimitali ei häneltä karkaa. Maju Mattila uupui hieman, tuli maaliin vasta nyt, mutta hänellä oli sen verran etumatkaa kuitenkin yli 200 pinnaa Saarman, niin että SM-hopeamitali kakkosia ei ollut tuhattuna. Niina Kello jälleen kerran yksi urakka takana. Se tuo Suomen mestaruuden naisten seitsemänottelussa, ja kerrataan vielä, koska luku on niin huikea ja määrä niin komea. Uran 50. Suomen mestaruusmitali. Seiväsyppy paikalle. Siellä on tilanne se, että Emeli Salomäki ottaa toisen peräkkäisen Suomen mestaruutensa. Hypännyt jo 5.60 oman ennätyksensä. On myöskin lyönyt itsensä kisakoneeseen. Se on selvä asia, mutta nyt on rimankorkeus 5.70 ja kolmas ja ratkaiseva yritys. Ja mikäli menisi sen yli, niin samaan koneeseen voitaisiin sitten myöskin lastata mukaan lajipäällikkö Vesa Rantanen. Eli siellä oli sitten nuori mies ja mentori samalla reissulla mukana, mutta tämä 5.70 pitää mennä yli. Ja Emeli Salomäki, viimeinen yritys. Ja paraneeko ennätys toisen kerran Kalevan kisoissa? Joo, siitä viimeinen raju rypäisy, mutta niin se vain on, että kaksi viimeistä ovat olleet limpoja. Mutta siitä huolimatta Emeli Salomäeltä hieno esitys. Ennätys paranee Kalevan kisoissa 5 senttiä. Ja nyt se kirjoitetaan numeroin 5.60. Ja kun täällä nyt on sitä lippujen jakamista harrastettu, niin mehän jaoimme jo Salomäelle lipun myöskin Berliinin maailmanmestaruuskilpailuihin. Joten siinä nyt voitte sitten kotikatsomoissakin ihailla sitä, että tässä on tuore MM-lähtiä. Uudella ennätyksellä 5.60. Kunta ainakin tuntuisi olevan kohdallaan kisojen alla oma ennätys. Ja erittäin hyvä myöskin 2-2. Euroopan mestaruuskisoissa 5.50 varma tulos, joten kyllä sillä kelpaa lähteä tavoittelemaan sitä finaalipaikkaa Berliinistä. Siinä vielä tulokset. Emeli Salomäki, Someron Esa, Suomen mestari 5.60. Vesa Rantanen, Virtain urheilijat, tuloksella 5.40. Hopeaa Vesalla on 4 Suomen mestaruutta aikaisemmilta vuosilta jo kyllä. Ja Mikko Latvala, Haapajärven kiilat, pronssia tuloksella 5.25. Pituuspaikalla on nähty tänään Tommi Evilän komeaa näytöstä toistaiseksi. Nyt vuoroon jälleen Lohtajan Veikkojen Mikko Kivinen. Ihan kelpo avaus ja kelpo jatkoakin siihen tulee. Otto Kilpi on pituuskilpailussa kolmantena tuloksella 7.52. Ja Kivinen siis avaushypyllä 7.62 kilpailun kakkosena. Ja tuo kaksi miestä yli 8 metriä, jonka Mika alussa heitti, niin siinä voisi olla tavoitetta, mutta petrata pitää. Mutta jos tämä tahti jatkuu, niin sehän täyttyy. 11 sentin parannus ja kakkosia vankistuu tuloksella 7.73. Naisten seitsemänottelun urheilijat kiittävät Leppävaaran stadionin yleisöltä. Tänään on paikan päällä kohtuullisen mukavasti aurinkoisessa kelissä. Ehkä 6-7 tuhatta näin arviolta nopeasti tehden. Niina Kello tästä porukasta siis ykkönen ja Suomen mestari.
Villakelo kuitenkin 800 metrin lajivoittaja. Niinan sisko siis Järvenpään Palo molemmilla seuranaan. Niina päätösmatkan kolmas. Mikaela Levo ehti siihen väliin. Ja sitten on aika katsella 7-ottelun lopputulokset. Ne ovat tässä. Niina Kelo, kauden ensimmäinen ottelu, toi pisteet 5608. Ja se on tullut todettua 50. Suomen mestaruuskisojen mitali. Liedon Parman Maiju Mattila, nuori urheilija, SM OPA ja Sanna Saarman piti Mia Kurpan takanaan. Näin on ottelun mitalit jaettu. Naisten keihään heitto on edennyt jo sillä tavalla, että heittovuorossa on Mikaela Engberg, kolmas heittokierros meneillään. Engberg heitti ensimmäisellä 55-15, toinen heitto Mikaelalla yliastuttu. Kilpailussa on kakkosena Kirsi Ahonen ja kolmantena Jelena Jaakkola. Ja siitä lähtee Engbergin heitto. Tämän kauden ykkösnaisemme tuloksella 61-03. Kilpailee vasta kolmatta kertaa tällä kaudella, mutta edelleen naisten keihäänheitossa on näiden kolmen kierroksen osalta sellainen tilanne, että kovin paljon ei ole hurraa huutoihin aihetta. Tämäkään ei sitä aiheuta. Mikaela parantaa kyllä omaa tulostaan. Ja tämä heitto kantaa 56-35. Emeli Salomäki, onnittelut Suomen mestaruudesta, joka tuli tällä kertaa omalla upealla ennätyksellä. Mitä sanot päivän kilpailusta? No oli hyvä kilpailu. Meni hyppy kerralla eteenpäin ja 5.60 meni vielä yli. Ei paremmin olisi voinut mennä, paitsi jos 70 olisi mennyt, niin olisi ollut vielä parempi, mutta tuohon pitää olla erittäin tyytyväinen. 60 kuitenkin on kova tulos. Siitä 70-kin se eka yritys oli aika lupaava. Joo, no se eka mä sain vielä semmoisen kunnon fiiliksen päälle, että sitten vähän puristus katosi noin kahteen viimeiseen yritykseen. Vaikka yleisö oli hyvin mukaan, niin ei tällä kertaa mennyt ja tiedetään sitten Berliiniin. Tähän kilpailuun oli todellakin ennakkoon paineita, koska puhetta on ollut, että tämän kilpailun voittaja on myös Suomen edustaja Berliinissä. Joko sinulle luvattiin nyt MM-kisapaikka? No en mä sitä mitään paperia vielä saanut, mutta kyllä lajipäällikkö tuossa kävi sanomassa, että kyllä se on varma se paikka. Että on uskomaton fiilis, että pääsee aikuisten MM-kisoihin. Niin sinulla on nyt kokemusta tältä kesältä jo nuorten kisoissa ja siellä ainakin hermon piti 5.50. Mitä odotat aikuisten arvokisoilta? No lähdetään eka hyppää karsintaan, että se on mulle kova kisa jo, että ei voi sanoa mitään, että tavoite olisi finaaliin, mutta sinne mennään, että et vähempää ei tyydytä, että jos kisoihin päästään, niin se pitää olla minimitavoite. Mitä tässä seuraavan kahden viikon aikana nyt tehdään? No nyt tässä levätään varmaan päivä ja käydään ehkä ensi viikonloppuna kisoissa jossain vielä, jos löytyy jotkut hyvät kilpailut ja sitten vaan semmoista valmistavaa harjoitut ja kovassa kunnossa sinne Berliiniin. Toivotan näin kaikkia hyvää ja onnea. Kiitos, kiitos. Miesten pituushyppykilpailu. Neljäs hyppykierros. Otto Kilpi hyppyvuorossa. Ja varsin hyvä hyppy tästä tulee. Kisassa kakkosena tällä hetkellä Mikko Kivinen tuloksella 7.73 Kilpi. Ennen tätä suoritusta neljäntenä toisen hyppykierroksen hypyllään 7.52. 7.73 riittäisi siis kakkossijaan tässä vaiheessa ja kolmossijaan 7.62. Pituushypystä otolta puuttuu vielä mitali Kalevan kisoista. Nythän on mitalin syrjässä kiinni, nousee kolmanneksi tuloksella 7.68. Mikko Kivinen lohtea veikot. Hän on kilpailun kakkosena tulossa 7.73, neljäs hyppykierros. Ja Mikko oli viime vuonna kolmonen ja nyt sitten tavoittelee tiukasti itselleen kakkospaikkaa. Tällä kaudella tuloskehitys on ollut mukavaa seurata ja nyt sitten vain vielä lisäsenttejä. Aika mukavan näköinen pomppu sieltä tulee tälläkin kertaa ja valkoinen lippu nousee. 8.19 on Tommi Evilän huikea kärkitulos ja se hypättiin 0,3 metrin myötäiseen vain 3 sentin päähän Suomen ennätyksestä Evilä. Ja nyt sitten Kivinen myöskin leiskauttaa aika komean näköisen loikan neljänneltä kierrokselta metrin myötä tuuleen ja sitten vain vähän taputtelemaan vielä päälakea, että kuinkahan pitkälle tässä oikein mahdettiin päätyä. 7.62, 7.73, 7.66,
7.77, eli parannusta 4 senttiä. Vielä ollaan kuitenkin 12 sentin päässä ennätyksestä. Tomi Evila jätti kolmannen kierroksen hyppynsä väliin, mutta nyt kun mennään neljättä, hän on palannut tuonne vauhtiradan päähän. Edellinen hyppy kantoi siis vain 3 sentin päähän miehen omissa nimissään olevasta Suomen ennätyksestä. Ja nyt sitten ei muuta kuin senttejä lisää. Toivottavasti lataus on kohdallaan. Ilme on ainakin määrätietoinen. Ja nyt on tuohon lantulle tuloon sellaista meininkiä kyllä, että hyppy kantaa jälleen pitkälle. Valkoinen lippu nousee tässäkin. Ei lähdetä nyt arvioimaan ja ennakoimaan. Annetaan mittamiesten tehdä omaa työtään. Sen tiedämme kuitenkin jo nyt, että Tommi on MM-kisojen lähestymässä myös huippukuntoa. Ei ainoastaan lähestymässä, vaan jos mies hyppää 8-19, voidaan sanoa, että mies on huippukunnossa. Kovin montaa ei enää maailmasta löydy, jotka pystyy näin tasaisesti hyppämään tällaisia tuloksia, mitä Tommi nyt esittää. Ja tuo tasaisuus on ennen kaikkea se oleellinen asia, koska MM-kisojen karsinnassa on vain 3 suoritusta, 3 yritystä, 8 ja 10. Nyt alkaa sitä tasaisuutta toden totta löytyä. 5. heittokierros Mikaela Ingberg Vaasa IS-heittovuoroon. Mikaela heitti kolmannellaan 56-35. Sitä 60 täällä varmasti kansa odottelee. Siitä lähtee vihainen kiskaisu ja keihäs kaartaa ja menee sillä tavalla. Kyllä niin kuin grafiikka kertoo, että parannusta tulee Mikaelan tulokseen, mutta eipä siitä sen ja sitä 60 vielä kuitenkaan nähdä, mutta lähellä 58 tämä heitto on. Mikaela, joka valmistautuu 15 arvokisoihinsa. Ja myöskin 15 vuonna peräkkäin tuo 60 on Mikaelan kädestä nähty. Tosiaankin aikaisemmin 14 arvokisat 11 kertaa finaalissa, joten aika huikea on myöskin arvokisa suorittaminen Mikaela. 57-87. Ja sitten mennään mitalikamppailuun. Oona Sormunen, Seppo Rädyn valmennettava 19-vuotias Tohmajärven urheilijoiden heittäjä neljäntenä ennen tätä hänen viimeistä heittoaan. Neljäsen oli myös viime vuonna Tampereen Kalevan kisoissa lyhyellä vauhdilla kuten aina. Ja nyt keihäs kaartaa sen verran pitkälle, että on tuuletusten aika. Tällä noustaan tässä vaiheessa mitalin syrjään kiinni. Toki siellä on sitten vielä Kirsi Ahosenkin vastaus odottamassa. Sormunen heittää viimeisellä parhaansa. Se on tietysti hyvän kilpailijan merkki. 54-34 ja nousee kilpailussa kakkoseksi. Oiva syntymäpäivälahja, aina viettää 20 huomenna. Ja sitten Turun Veikkojen Kirsi Ahonen. Hän on nyt kilpailussa neljäntenä ja hänen viimeinen heittonsa. Olkapää on ollut kipeä, mutta nyt tulee sitten niin sanottu ryhdikäs repäisy viimeisellä. Ja se nostaa saman tien myöskin Ahosen kilpailun kakkoseksi. Eli hän ohittaa siinä sekä Jaakkolan että Sormusen ja heittää viimeisellään heiton, joka tosiaan nostaa Kirsin mitaleille. Kirsi oli viime vuoden Suomen mestari. Edellisen kerran hän on ollut muuten mitaleilla vuonna 2001 pronssilla. Ja nyt sitten on käteen tulossa hopea mitali. 55-37 kantaa tämä viimeisen kierroksen heitto. Ei varsinaisia teknisiä hienouksia ollut, voisiko yhdellä sanalla sanoa, että tahtoheitto. Mutta sillä tahdolla tuli Suomen mestaruus hopea. Sen sijaan Mikaela Ingberg ottaa täällä 7. Suomen mestaruutensa. Ja se tulee tuloksella 57-87. Ja tässä vielä naisten lopulliset tulokset. Mikaela Ingberg Vaasa IS 57-87. Kirsi Ahonen Turun Veikot 55-37. Ja Oona Sormunen Tohmajärven urheilijat 54-34. Pituushyppykilpailu alkaa olla viimeistä silausta vaille valmis. Tommi Evila voittaa Suomen mestaruuden. Tällä hetkellä pöytäkirjassa on hieno tulos 8.19. Siellä on myöskin toinen 8 metrin ylitys 8 ja 10. Eli Tommi on nakuttanut molemmilla hypyillä tämän kauden pisimmät.